Hei! Teetä ja sympatiaa. Lehdistökatsaus. Nokian uutiset. 20 000 katsojaa. Lukijaa. 3 kertaa viikossa. Ja mitäs täällä tänään sitten, tai tää on jo eilinen lehti. Joo. Metso koiraasta on siinä kuva. Ketäs semmonen nyt kiinnostaa, mutta mikä mua nyt täällä erityisesti kiinnosti, niin oli tämä. Joo. Servasi jonnet. Ne disata. Huudit. Facepalmata. Rage. Feilata. Siis tässä taannoin julkaistussa puhuva pääosiossa valittelin sitä, että mä en ymmärrä nuoria, kun mä nimenomaan tuota YouTube-kanavilta katselin, mitä nuoret siellä touhuu. Että kun mä en, siinä oli joku fucking kuilu välissä, että mä en ymmärtänyt kyllä oikein. Mutta ihailin sitä teknistä taitavuutta, joka taitaa nykyään jo peruskoulussa osata enemmän tuota tietokoneen käyttöä kuin minä. Täytyisi ostaa siihen joku ohjelma, kun tietäisi mikä, kun kuulemma tähän tulee mustat palkit reunoihin. Olisi kiva lisätä siihen jotain muutakin. Ja tässä teini-ikäisiä kuunnellessa saattaa tuntua siltä, että sanakirja olisi tarpeen. Nokia-viran koulun 8-luokkalaiset antavat pikakurssin toimittaja Karoliina Kalliolle. Nuorten puheessa vilahtelee esimerkiksi sana jonne, joka kuulemma on vain joku tyyppi, kuka tahansa, mies tai nainen. Kuka tahansa myös jonne voi olla svag, mikä viittaa kunnioitettavaan itsevarmuuteen. Svag voi myös olla kehu vaatetyylille. Päivän sana on kuitenkin servaaminen. Se tarkoittaa toisen nokkelasti hiljaiseksi saamista. Edellisellä videolla minä sen tein, minä servasin tuolla vessassa. Tuleekohan siitä kovinkin seurattu video? Panin sen vielä täkyksi putousohjelmasta jonkun hokevan, niin kaikki löytävät tiesen, että minun asuntoni vessaan. Servaaja laittaa toiselle jauhot kurkkuun, servet ja vielä päälle ebin, eli toistuvasti sanottu erityisen hyvä juttu. Mutta servaamisessa voi myös feilata ja epäonnistua. Nolo, jonne saa osakseen myötähäpeää, eli facepalmausta ja dissausta, ei tykkää. Lisäksi nuoret lanittavat
mikä tarkoittaa tuntikausien pelaamissessioita energiajuomilla ja pakastepitsoilla höystettynä. He hakivat kaupasta ES, eli Eurosopperin energiajuomaa, tai 5 senttiä halvempaa Megistä, eli Megaforce energiajuomaa. Sitten raidaavat mautoilla, eli ajelevat mopoautoilla. Ja englanninkielen vaikutus on suuri. Ja kyllä mä englantia kuuntelen aika hyvin. Kuulun ymmärtäminen ja luetun ymmärtäminen on hyvä, mutta puhuminen tökkii, kun en ole sitä taitoa harjoittanut. Tietysti tässä voisi yrittää englantia puhumaan, että mieluummin mä opettelisin jonkun suomalaisen murteen. Erityisesti mua viehättää sieltä Salon seudun kupeesta Märynummelta, jossa oli ex-vaimoni vanhemmat, niin varsinkin hänen isällään oli semmoinen kummallinen, se ei ollut Rauman murretta eikä se ollut Salon murretta, vaan se oli ihan oma kummallisuutensa. Että meillä oli sitten siinäkin ikäpolvien kuilu, että mä en koskaan ymmärtänyt, mitä hän puhui. Mua vaan nauratti niin saattavasti, jos Raimo koitti puhua jostain vakavista asioista, niin se kuulosti jo hullunkuriselta, että en mä voinut kuin nauraa. Että nuorten kieli muuttuu myös nopeasti, juuri kun vanhempi luulee olevansa hajulla ja ajaa hermoilla, niin joku keksi jotain uutta käsittämätöntä. Äidinkieli ja kieltenopettaja Maarit Pakarinen pitää tärkeänä, että nuoret ovat tietoisia siitä, että mistä lainasanat tulevat. Otetaan esimerkiksi sana rage, eli raivota, joka tulee englannin sanasta rage, raivo. Olisi sääli, jos nuori ei edes tietäisi sanan suomenkielistä vasten, että vaan luulisi, että rageminen on suomea. Ja tässä se ongelma on, että nämä luulevat puhuvansa suomea. Minä olen laudatur mies ylioppilaskirjoituksista, että kyllä mulla toi äidinkielen käyttö on hanskassa, mutta en minä ala tämmöistä opettelemaan, mutta kyllä se olisi kiva, jos joku kertoisi, että mitä siellä, kun siellä on nuoria puhuvia päitä. Niin mä olen nyt niitä sitten kuunnellut. Siellä on todellakin nuoria puhuvia päitä. Ja ne blokaa. Blokaa. Mitä se on? Ja lisäksi tässä oli esikoisin kanssa uimahallissa. Viime perjantaina sitten mennään lauantaina. Niin, kyllä mua häiritsee, tuossa meidän oli yleisöosastolla pikku juttu, että miksi siellä on naissiivoijia siellä miesten puolella uimahallissa. Kyllä mulla on viihtyisempi olo, jos siellä luuttua heilottelisi mies. Se on pienimunaisen miehen ongelma. Joo, mutta sitten kun tässä rauhoitun, niin
jatkamme postin tutkintaa tässä, nimittäin on. Täytyy vähentää vaatetusta. Täällä on kuuma.